Löytyykö laatikoistasi ylimääräisiä kännyköitä? Tiesithän, että ne tulisi kierrättää asianmukaisesti. Nyt kierrättämisestä maksetaan ja se on helppoa. Mene osoitteeseen kierrätäkännykkä.fi ja tilaa kierrätyspaketti. Kierrätyspaketilla voit helposti postittaa kännykkäsi kierrätettäväksi uusiokäyttöön. Postimaksu on maksettu ja ympäristö kiittää. Kiitoksen lisäksi kännykästä maksetaan sinulle käypä hinta. Rahat saat tilillesi 24 tunnissa ja maksettavan hinnan voit tarkistaa etukäteen osoitteessa kierrätäkännykkä.fi. Halutessasi voit lahjoittaa rahat suoraan hyväntekeväisyyteen. Yhteistyökumppaneitamme ovat muun muassa SPR, Syöpäsäätiö ja Kirkon ulkomaan apu. Kierrätäkännykkä.fi. Hyvään hintaan, hyvällä mielellä, hyväksi luonnolle. Nyt kierrättämisestä maksetaan. Kierrätäkännykkä.fi.